On vuosi 1970, kesäkuu. Olen työkomennossa Odessan kaupungissa Mustalla merellä Neuvosto-Ukrainassa. Mukana on tyttäreni, joka on päättänyt juuri toisen luokan Minskin koulussa numero 1. Odessan majoituspaikasta meren ranta oli muutaman 100 metriä matkaa ja me kävimme joka aamu uimassa. Varhain aamulla, noin 5 maissa, rannalla oli hiljaista ja uimareitakin vähän. Se oli kiva. Sitten aamiaisen jälkeen minä lähdin työtehtäviäni suorittamaan ja tyttäreni jatkoi nukkumista. Kerran aamureissulla uimarannassa tapahtui jotain kauheaa, niin sanottu läheltä piti tilanne. Tyttäreni melkein hukkui. Olimme uimassa yhtä aikaa molemmat ja minä sitten nousin vedestä pois kuvaamaan häntä ja varoitin vielä, että pitäisi vahvasti kiinni ilmalla täytettävästä tyynystä. Otin kameran ja keskityn kuvaukseen. Ehkä sanoinkin jotain tyttärelleni. Kuvasin nopeasti ja olin laskemassa kameraa rantareppuun, kun sivukatsella huomasin kauhukseni, että vedenpinnan päällä kelluu vain puhallettava tyyny, eikä tytärtäni näy missään. Kun nostin päätäni, niin huomasin, että joku uimari kiirehti kelluvan tyynyn suuntaan ja nopeasti sukelsi ja veti sieltä tyttäreni veden pintaan. Hän oli huomannut kuvauksen ja näki, kun tyttö vajosi veden alle. Kiitin häntä kovasti tyttäreni pelastamisesta, mutta pahoittelen vieläkin, että siinä tilanteessa järkyttyneenä toruin tytärtäni vielä siitä, että miksi et pitänyt vahvasti kiinni siitä puhallettavasta tyynystä. Tyttäreni itki rannassa siitä pelosta, mitä oli kokenut, ja vielä minun torumisestani päälle. Jotenkin kuvasin vielä senkin hetken, mutta en tiedä miksi tein niin. Mutta onneksi loppui hyvin, kaikki hyvin.